Juu. Tänään pilataan Forza Horza Nelosta. Aloitetaan ajelut tuossa viidemaissa. Ehkä en sykevyöjuttu laitan nyt käyttöön, kun ei ole vielä onlinekaan saatavilla tässä pelissä. Sitten kun online tulee, niin sitten voisi sykevyökin ottaa tällä sykemittari tuohon. Se voisi vähän kyllä kahvia tai limppariin vielä, kun alan pilaa varsinaisesti. Juu. Xbox Onella tietysti pelataan tätä. Ehkä tämän hetken paras pelaaja on Xbox One X, mutta tämä perus Xboxikin on ihan hyvä. Tällä pystyy hyvin pelata sitä HD-kuvallista tässä pelistriimiä kyllä, että ei tarvi olla mikään sen kummempi. Samahan se on Nintendo Switchikin, eihän sekään nyt ole erityisesti vähän vielä jopa heikompi kuin tällainen Xbox One, niin silläkin pystyy hyvin pelaamaan aika perusjuttuja. Suuri pari vielä tässä Facebookissa, kun ei tässä nyt niin kiire alkaa vielä, kun tietysti ei katsojakaan ollenkaan. Mitäpä siitä? Saahan tän YouTubeen sit laittaa. Chatti-jutun voisi laittaa kyllä tuohon ehkä tuohon tabletille tuohon, niin jos joku sen laittaa viesti, niin näkee ne ainakin. Voisi laittaa tuon striimin toimi tuossa Xboxillekin, mutta mä nyt teen tälleen, kun en ole ihan varma tuosta Xboxin mikistä, että toimiiko se mikki tuossa
striimin aikana, niin tälleen se ainakin toimii puhuu tietokoneen kautta tämä homma. Tässä vielä tuota. Kameran asetuksiin. No, oikein. Äänikin kuuluu puheessa viimeisen hyvin. Jospas ottaisi sitä. Saattaisi mennä tuohon taukoruutuun siksi aikaa, ennen kuin alkaa tämä peli. Muistan sitten ehkä vaihtaa sen peliruutuun. Pikachu ja luutuu. Pikachu tuolta noin. Setti ruutuun sitten vielä. Setti ruutuun. Eli striiminkin voi vilkaista samalla, kun alkaa ajelee tuossa
Mixer, mixer, no sé tanto mixer. Seitsemän seuraa. Viime kerralla tuli yksi lisää. Ei uskoisi, että tätäkin joku vielä voi katsoa. Ääni kuuluu, hyvä homma. Kuva poissa, pelkkä chatti tähän. Se olen ainoa katsoja tässä hommassa, joo. Se oli uletettua. Maksuttaa siellä ilmoituksia. Syömisjutut. Fitbitin ranneko ja hyvä, mutta jos ei kukaan tiedä, niin on aktiivisuusranneke. Se on hyvä.
I've not played that one. Easy cool. Oh, yeah, I mean, here's the. Meters. Turn left. Turn left. Turn right. Boarded up to mark potential hazards. Then me and Alex went around to put whacking great flags on all of them. Voila, a danger sign is born. So long as you survive, they'll probably let us build more. In 400 meters, turn right. You have arrived at your destination. Näistä onka ja kaasua. Mitä se nyt oli jaukolle? Tämä hassu ruutu. Se on hieman sukaku jaukolle. Yes.
tehdään hyvin. Sitä maalaa 11. Eka kisa, mitä ajoin tätä peliä, niin mä olin kolmannen. Ei ollut ihan samanlaista ajoa kuin niitä. Vaikea rata, kun on kovaa mutkaa ja pientä Right. Good news is you've made the cut for the Horizon Autumn season. Bad news, obviously, is that it doesn't start until autumn. You don't mind sticking around, do you? Hey! I owe you big time for helping me out earlier. Meet me here. I want to repay your favor. In 200 meters, turn left. Recalculating route. In 100 meters, turn left. In 400 meters, turn right. Turn around when it is safe to do so. Recalculating route. In 400 meters, turn right. Oh.
100 meters. Turn left. Turn left. You have arrived at your destination. You're not gonna believe this. The film producers bought this house to use as a set, but when filming wrapped, they just left it. I had a word, and you know what? They said you could have the house for free as a thank you for your work on the movie. Excellent. Well, since this one's on the movie company, here's the keys. If nothing else, you can store your threads here. Your wardrobe is like a map of your career. So the more you get yourself out there, the more clothes you get in return. Speaking of which, I see you've already made a name for yourself before coming to Horizon UK. So I ordered in some exclusive threads as a thank you. Kaikki lukossa. Kanaasu, voi vitsi, se olisi kyllä paha. You any good at dancing? You can bust a move to show off before a race, and bust an even bigger move for when you win. Trust me, it'll be great. Mennään noilla. Torvi jostain joskus vanhaan Forssa-Horsin kulmuseen. Se tuli pieni saavutus. Syksy. Joo. Wow, look who made it to the autumn season. You are this close to qualifying for the next round of the Dirt Racing Series. You should come back to Tarnhouse, it's completely different in autumn. Tonne. Jan, we've added some more stations to your radio. If you're into drum and bass, then tune into Hospital Records. And if you're into something much calmer, Timeless FM is back with a healthy dose of classical. In 100 meters, turn left. Recalculating route. In 100 meters, turn left. That is the
400 meters. Turn left. You have arrived at your destination. At your destination. You seem to use that. Taas ovet aukas. Mitä hittoa? Sitten kun latausruutu huijaus. Latausruutu huijaus, se on. Mitä siellä? So, I should probably let you know that the mud will be real slippy out there because of all that rain we've been getting recently. Same course, totally different drive. Vakioasetuksiin se pitää ajaa, jos
No 9. Ei kyllä ihan huono kuitenkaan. Niin. Kierros. Ei, mikäs kierros aika? No, ei nyt olisi kyllä yhtään korkeammalla päässyt. Mutta se voi olla kolmempi yksi kierros edes, niin olisi heti vähän korkeammalla tai paremmin sijoituksille ehkä. What a drive! Whew. Oh, we'll have you in round two of the Dirt Racing Series. Thank you very much. It doesn't matter if you've already done this route. The fans will keep coming back for more. You'll get noticed, and it'll help you qualify for the next round. It's a win-win. Hey, Jan. Welcome to the Horizon Autumn season. My team are helping me find our most influential rookie to compete in the next showcase. Want it to be you? Convince me. Beck tells me you're in round two of the Road Racing Series. And Joel mentioned that someone named Mike Steele is after you about a stunt thing. Speaking of stunts, Jay's on the hunt for our next stunt hero. And Alex says he's ready to kick off round two of dirt racing. But he's really excited to get going on the Cross Country Series. Well, what are you waiting for? Hey, Jan. Just letting you know, the auto show is now open. Come on down and browse. Or I can send the catalog to your house if you prefer. In 200 meters, turn left. Recalculating route. Turn around when it is safe to do so. You've earned a skill point. You can use your skill point here to unlock car masteries. Every car has its own set, offering unique perks and bonuses. But skill points can be spent on any car you own. Turn right.
turn right. In 200 meters, turn left. Turn left. In 400 meters, turn right. Meters, turn left. Turn left. Mikähän kisa täältä tulee sitten? Vitsen lenkki varmaan, veikkaisin. Hey, well, if isn't the promising newcomer signing up for round one of the cross-country series. Where we're going, we don't need roads. But we do need grass and hills and forests and cars, of course. So, take your pick. Eikä tuo Ram olisi paras, mutta mä otan nyt tämän ihan sen syystä, että saa pisteitä. Should handle the conditions nicely. Toinen jos saisi vihreä. Se olisi kähe. Oh, mikä moottori. Jumalista, mutta toihan on kevyt. Ja sitten kun noin se moottori, niin kulki varmaan aika saatanasta. Autoa vaan sisään. Saisiko tästä kuvan otettua saman tien? Saman tien. This is Rivals. The Horizon Festival have put together a contest to find out who is the fastest driver on each of our routes. We want to see how fast you are in various cars and racing conditions. So we've given you specific rules for each route. We have one leaderboard per event, so you and your rival know exactly who is faster. No hiding. Bukiri voi ajattaa sitä. Vai mitä tää tekee? No ehkä se on hyvä. Ehkä se on hyvä. Mä saan sen kuplaan. Jees. Sehän on vaan koristeautosta. Kupla ei tule. Thank you.
oli ihan hyvä kierros. Great driving up there. One rival down. Only all of those names above you on the leaderboard to go. Pitäisikö tuo kuuteasti pilata? Tää on nyt vähän iskenyt hyvin tää peli. Ajako ne muut minua vastaan? Ei mie ketään vastaan haluaa. Tahto juotu. Täällä onhan siellä pari vielä tälle päivälle. Pari on. No niin, nyt kuvaus. Have you got it? Kira said she was sending it over. You have? Yes! A drone! It's the perfect way to explore and map the festival. After you're done, can I have a play with it, please? It is safe to do so. In 400 meters, turn left. Turn around when it is safe to do so. In 200 meters, turn right. Turn right. The Derwent Reservoir. Ooh. There's actually a beautiful hiking trail that winds up through the forest and along the shoreline. Long walk though, so it's much faster if you do it in a jag. You have arrived at your destination. In 400 meters, turn right. Bye.
200 meters, turn right. Turn right. In 400 meters, turn sharp left. Kingfisher Cottage. Doesn't get any more serene than this, my friend. This one is on the National Heritage Register, though, so don't ask me to put in a satellite dish or a basketball court or anything. Yes. The mechanics of the festival keep an archive of every engine setup that you can access here. Have a browse, get one rigged up under your hood, and enjoy. So here's how much it'll cost. Look good? Kyllä mä sen nyt laitan. Kuplaan pitää kulkea, jos sillä se laitaa. Onks täällä sitten? Mistä sitä saa nää värit vaihtua? Mä saaks näitä värit vaihtua? Aini täällä on tällaisia valmiita. Rainbow, oho. Hei, täällä on vielä kyllä hyvä. Vitsi. Tää on joku vihreä sävy. Tuo on aika hyvä. Poliisiauto, Batman-auto. Voi vitsi. Poliisia me haluan. Se on ehkä köheen tuo. Kuplapoliisi. Sehän on kupla. Kuplapoliisi. Pystyisikö näitä rakentelemaan itse tuota noita niinku autokuuttuja? Pitäis vissiin tutkia tuota. Se olisi kiva tehdä joku oma Suomen poliisiauto. Se olisi siisti. Tämä. Ja nyt sit kuva vielä tosta. Mikä tää on hauskanne. Welcome to the auto show. Fancy a new ride? You can buy it here. Aha, nyt on näin monta autoa. What? Pitäis tosti kuva vielä. Fuutti,
in kuva vielä. Käheen näkö. Tosi käheen näkö. Recalculating route. In 200 meters, turn sharp left. In 400 meters, you will arrive at your destination. Arrived at your destination. I've found a driver for our first showcase event. A rookie, no less. Unproven, but highly skilled. Huge potential. I think they're going to make this one to remember. So, you doing anything right now? This is the activity panel. You can come here to find and join events and activities other drivers are taking part in. Turn around when it is safe to do so. Turn left. Turn right. In 400 meters, turn right. Turn right. Recalculating route. In 400 meters, turn right. Meters, turn sharp right. Oh.
100 meters. Turn left. Turn left. In 400 meters, turn sharp left. In 200 meters, turn left. Turn left. Niin nyt se ottaa pelaajia vielä. No niin, hito online sitten, juu. Toi Jota, ota se, kun et muuta saa. Toi Jota. Löytyy vähän sitten täältä edes pelaajia. Just vasta tällä viikolla tullut tänne. Niin se on niin. Tässä muuten vaihtoehto on tullut tänne. Tästä. Miksi se? Tunkaa samaan paikkaan. Luulisi, kun se näkyy siinä kuitenkin. Tässä on vielä online-pelaajia tosi vähän sitten.
motoru planlı bir tane irade dava yapar. Yo. Katsu ya. İyi bir şey o. İyileşse. Danger signs. I mean, how'd you do it? You're absolutely nailing them, and some are pretty scary too. You up for doing some more? Hey, Jan. Here is where you'll see a top-down view of your career at Horizon. Each tile represents another way for you to make a name for yourself here at the festival. Oh dear. I knew it was a bad idea to use novelty horns as wheel spin prizes. Off you go and equip it then. Super Hey, Jan. Ai, if you liked the Horizon wheel spin, wait till you try the Horizon Super wheel spin. Same principle, but you get three prizes instead of one, plus a higher chance of winning something really special. Kaksi äänitorvi juttuu. Aika hyvä. Vielä täydet kolme autoa. Tuleeko? Ei kai. Oho, se tuli tosi tuuletuksi. Mä sanon, apa. Porsche ja Corvette. Oho. Ihan hyvät. Kun käyttää sitä vanhaa, eikö mulla ollut joku klubi tai joku tällainen ollut vanhassa? Tää oli tää. Siinä se.
casi sí, pero... Nyt on 10 autoa, oho. Tässä on virralliskuva. Virralliskuva. Kuvat otan vielä ja sit saa riittää tämä homma. S, focus, RS. Porsche, kuvat. Tuli toinen kuva. Sitten tuli golfi. Tästä saisi varmaan aika hyvän rallipelin. Tää on vähän hassun näköinen. On vähän hauska. On vähän hauska, joo. Siitä kuva. Tässä suosittiksi. Tuo suosittiksi. Mulla on jo Porsche. En mä tiedä. Tämä nyt saattaa olla ihan hyvä. Tämä nyt tuo tietysti vähän jo superautoja. Corvette. Tämä se on. Saisikohan ton. Tästä väliin. Tässä oli vissiin, että miksi tässä on, miksi tämä nyt oli? So, it's a garage, obviously. It's where you come to work on your cars. Makes sense so far. So you want to totally change the insides of your car? Here's where you can do that. So that guy hit that back there. That knocks something like that. How do you like to go to like that? Kulkee paremmin. Mistä sitä väri jutukset?
Täällä jotain, saaks käytetään näitä? Okay, Jan. Smashing bonus boards is a great way to earn influence. I have set your route to one nearby. Batman-väritys, niin se olisi aika hyvä. Ehkä se jumitti. Näkäs tuo valikos. Sitten takaisin. No. Ehkä mä en nyt sit pelaa enää, kun se kerran jumittikin. Niin. Sehän on silloin selvä homma. Silloin ei tarvi pelata, jos pelit jumittaa. No niin. Pelit pois. Lähetys.